No niin, huomenta huomenta. Nyt on nukuttu yö täällä Vantaan mopopajassa. Sain nyt ihan poikkeuksellisesti olla täällä yötä. Mulle oli käyty hakea jostain ihan tommonen sänky tohon. Hyvä juttu, hyvä juttu. Aina ongelma vaan oli, että tässä on vanha tämmönen, onko tää nyt pakasti. Se piti kyllä ihan kauheata ääntä, mutta hei, tsemppi kaveri. Tää on tosiaan Vantaan mopopaja, missä saa käydä mopoja korjaamassa. Niin tuota, täällä on kaiken näköistä työkaluja. Kotarikin on tuossa sisällä. Siinä on ollut vähän ajokamat kuivumassa siinä päällä. Kaina nyt alkaa pikkuhiljaa olemaan kuivat. Tota, mä luulen, että pikkuhiljaa pitäisi nostaa mopo ja tota, sitten mitäs ketjut varmaan rasvata. Juu, hyvältä näyttää, kaikki on ihan kuiva. Ja tota, keli on suhteellisen hyvä siellä pihalla, että se ei nyt todennäköisesti ainakaan tänään saada. Eli se on hyvä juttu, päästään todennäköisesti kuivi, kuivin jaloin ja käsin ja vatsoin ja naamoin takas kotiin. Okei, tää oli kyllä nyt tyhmästä sanottu. Kiitokset tota, Vantaan mopupajalle, että sanoo, että täällä tänään yötä pitää tässä pikkuhiljaa alkaa vähän siivoilla ja kohta puoli lähtee varmaan sitten kohti kotia. Juu, semmonen yömaja, aika siistimestä.